Matti. Moi, mä oon Tuulia. Ja meidän yritys on Verkkovalmentajat. Meidän missio on auttaa sua vapaampaan ja helpompaan elämään yrittäjänä. Ja me mahdollistetaan sitä, että voi siirtää liiketoiminta verkkoon. Koska silloin kun tekee liiketoimintaa verkossa, niin se vapauttaa tekemään töitä ajasta ja paikasta riippumatta. Ja meidän palveluita on verkkokurssialusta, palvelu- ja verkkokauppa-alusta ja sen lisäksi teemme myös teknistä hakukoneoptimointia. Ja tämä jälkimmäinen tarkoittaa siis sitä, että jos haluat näkyä Googlen hakutuloksissa, niin silloin sinun sivustoasi ja tuotteitasi pitää optimoida sitä varten. Ja siis me on saatu asiakkaalta hirveästi semmoista positiivista palautetta siitä, että meillä on nopea ja ystävällinen asiakaspalvelu. Ja siihen me toki pyritään ja halutaan kuunnella meidän asiakkaiden toiveita ja sitten kehittää meidän palvelua siihen suuntaan. Tuu ihmeessä tutustuu meidän palveluun. No niin, heippa. Moi moi.